Vesivä epäonnistunut kuvaus. No ei se mitään. Vaan meillä näitä kameroita. Tervehdys arvoisat YouTube-katsojat, että tuossa aikaisemmin latasin YouTubeen 1000 videoa ja noin YouTube-laskuri sit näköjään ei ollut samaa mieltä. Eli siitä muutama laskurista hävisi video. No ei se mitään. Hatusta voitte hyvin päätellä, että piruuttani niin lataan 1000 videon toisen kertaan, että kamerakin tippui tuossa välissä, mutta näkyy se vielä toimiva. Tai en mä tiedä toimiiko se, mä näen tältä puolelta, mutta päällä se ainakin on. Joo, että tämmöistä menoa täällä tällä kertaa.